Elmanin tuotteita, kauko-ohjattava pistorasia, jumalauta. Siinä on tosissaan kaukosäädin remote control, hinta 17€. Mulla oli yksi tämmönen, siitäkin on video. Niin se ei toiminut, se vaan katkeli vähän väliä. LA-puhelimen häiriöstä tuli. Ja eikä toiminut tuo. Tuonne paha mennä tuonne perälle pistorasiaa tuonne seinään. Ja tuo seinä on kaiuttimen takana, niin sinne kiivillä tuossa. Ja sohva muuten on tuolla. Terveisiä vaan, joku kyseli muuten on sohvaa, niin sohvahan on tuolla. Niin pikkuinen sohva sinne jäänyt, joo. Lähdetään availemaan tuotetta. Tuotetta availemaan, joo. Tästä näin, mutta mä saisin vaan huikkaa. Sakset on mulla tähän hyvä keksintö. Ei tarvitse tapella niin paljon. Fiskarsin vittu sakset, satana. Ja siis vähän viiksiä pois. Viiksiä pois. Joo. Tää perkele karvoja tulee turpaa. Mitäs sitten menee? Noi. Niin vittu kun on näin hankalia, saatana. Tässä on ihan paperipussissa vittu. No niin, tulee sitten paristo noin. Ohjeita ei lueta. Lähetä mitään ohjeita ohka. Paristo joo tosissaan joo. Onks tää hitsattu kiinni? Jumalauta. Jaha, siellä on jumppereitakin. Joo. No, parista tohon noin. Onpa suorat merkinnät. On off. Toimii. Ainakin valo syttyy. Se on se merkki, että ilmeisesti toimii. Ja läppä. Näin. Mikäs tuollakin? Onks tuokin paristo? Jumalauta, mikäs tää tämmönen on? Onko täällä jumperit vaan? Nyt täytyy tutkia. Huono meissä lisätty käteen, mutta aukenee se. Vittu, niitäkin joutuu säätelemään. No mikä siellä nyt on? Vittu, siellä on vähän enemmän rivistöä. Olisiko tässä nyt vähän laatua haettu? Laatua haettu, sieltä näkyy. 3800 wattia, kun tää nyt kesti. Joo, pannaan se läppä kiinni. Tommille terveisiä, pistä se läppä kiinni, saatana. Sielläkin. Lakkaan lässyttämästä. Pannaan se heti käyttöön. Heti käyttöön, heti pikemminkin, niin saadaan saatanalla. Tätä juosta enää tuonne ikinä tuonne asialle. Sitten niin. Sohva on tosissaan tässä. Ai vittu. On hankalaa. On jumalauta kerta kaikkiaan hankalaa nyt. Vittu. Noin. Ai.
kuuluu hirveen pamaus, kun laittaa kiinni takaisin. No vittu, se ei vahdu sinne. Mitä se tolleen päin? Se sähkö kulkee ylöskin päin, saatana. Tuosta upsi päälle. Mitä mä sen saatana sääsemäkin laitoin? Onko mä sen helvetti hukkasin tänne? Jumalauta, kun meinaa heilahtaa. Vittu! Tuolla. Vaata, jumalauta. On offi. Mitä varo vetää? Mistä se veti päälle pois? Tuolta. Niin. Aasta toimii. Se oikein naksahtaa, se oikein rele. Jumalauta, nyt toimii linja. Kuinka pitkältä se mahtaa mennäkö? Ai ai ai. Vau. Toimii. Näin. Vitu hyvä homma, kun kestäis sitten päällä. Ei mitään, se oli semmonen unboxaus. Näin kuviin ja tunnelmiin. Homma toimii. Tänään voi olla vähän pääkallella, niin, pääkallella, näin, pikkusen vaan.